Hei, Pati Ralla, se olisi Tupekki jo ihan itse täällä. Ajetaan, niin kos, mitä mä nyt teen? No, nyt mä teen unboxausvideo, eli paketti avaa. Mä olin viime torstaina Härkälän konekauppa Hämeenlinnassa. Mä kattelin heidän sivuja harkala.fi. Ja olin kattonut muualtakin tää Timkon 20 kW pikkuhallidieselilämmitintä, missä on termostaatti. Ja nimenomaan kun mä halusin termostaatilla olevan, vanhassa ei ollut ja vanha hajos, se oli 20 kW. Tai itse asiassa tuo tynnyrin takana piilossa, en mä tiedä näkyy. No ei niin vei, niin mä voin tässä näyttää, mitä tässä olisi niin kuin tietoja ja muuta. Niin jos jotakin muuta kiinnostaa ja näkee sitten minkälainen tämä Timko lämpöpuhalin F2000 HD 20 kW on. Katsotaan. Eli se olisi tämän näköinen puketti. Tuossa on kone ja tuossa on näkyy olen termostaatti. Säädetään termostaatti plus 5 viiva plus 4,5 automaattikäynnistys plus miinus 3. Ja sitten täällä on tietoja. Lämpöpuhallin jännite 220 50 Hz polttoaine dieselin kerosiin lämpöteho 20 kW kulutus 1,9 litraa tunnissa. Tankin tilavuus 19,5 litraa. Ilmanvirtaus 354 tunnissa. Pumpun paine 0,3 baaria. Mitat 789 kertaa 329 kertaa puhelinkin piti älämölöä kertaa 406. Nettopaino 14 kilometriä, kilometriä kuin kilo. Digitaalinen lämpötilan näyttö, polttoaineen mittari, polttoaineen tyhjennysroppu. Se on hyvä, että on tyhjennysroppu. Niin saa sitten että kuitenkin menee joskus käkää sinne polttoaineen mukana, niin saa sitten vaikka huudeltua. Niin tehdään sillain, tää vähän jo toinen puoli aukes. Tää on tällainen, niin mä lyön teidät lippalakkiin kyytiin ja sitten ruvetaan katsoa mitä tää on, että mitä tähän tarvii tehdä tähän saa tulille. Eli ei muuta kuin eteenpäin sano mummon lumessa. Dodi, nyt ollaan tässä. Toivotaan, että näytte hyvin sillä, ettei tuu ripulille, että näette mitä tekee, kun tämä heilu liikaa. Katsotaan. Vähän avataan. Siirtää sillä lailla varovasti, että no. Vähän vetää tän päin. Nyt se olisi siinä masina näkyvillä. Tässä olisi nähtävästi kahva. Me otetaan toi vielä. Siinä on itse kahva. Toi ei mennyt roskiin. Saadaan vähän vedetty siellä. Ei ole välissä mitään. Uskaltaa vähän vetää puukoon. Teen, että sai vähän kiinni tosta, niin piti vähän tehdä sormenreikä. Tää on kiva ääntä pitää nää. Niin. Noin. Tää on vähän kuin olisi joulu joka päivä, kun saa repiä.
Nää puhaltaa vähän pois, niin he viitti paineilmaan, että te komporaat jyskyttään. Tässä näkyy olevan toi polttoaine suoratikin, mikä on tosi hyvä verrattuna edelliseen. Ja ristipää, sillä me saadaan toi kahva. Mennään tähän hakemaan semmonen. Tää on kätevä tää paineilma kela. Pitäis se asentaa sitten tohon ristipää tavallinen. Otetaan ne molemmat. Noin. Katsotaan kumpi näistä on. Onks toi sopiva? Oh. Siinä on nää pellilärpykkeet, mikä sen kiristää sitten. Ja otetaan tästä. Laitetaan tonne. Tiputetaan ruuvit tänne valmiiksi, niin helpompi sitten laittaa kiinni. Ei ollut kohdalla. Eli nyt. Eipä paljon tainnut olla asentamista tässä, että no, se oli siinä. Tää toinen ruuvari pois. Ja mä teen näin. Otetaan, siellä on kuponkit. Noin. Elikkä tässä on kauheat Timkon ohjeet. Lue käyttöohjeen ne ensimmäistä käyttöä. Totta, näen, kyllähän me luet. No. Tässä on tämmönen härpätiestää vähän, että ei siihen mitään vahingossa laskettua tai tollainen. Tässähän on polttoaine. Aine tota korkki on tässä. Tässä niin saa polttoaine on ainakin tiivis. Laitaa se kunnolla tonne toi tiivisten. Noin. Ja toi on hyvä, siinä on, niin ei korkki huku. Katsotaan. Sitten polttoainemittari. Tää johto on siinä miinuspuoli, että tää on lyhyt. Ne ei saa tommosta, niinku mulla on tuolla toi pieni kela. Pitää olla, mutta tänhän saa itse vaihdettua, jos haluaa, jos on siihen kykeneväinen. Katson sen verran. Saapa tän, noin. Tän sai pois. Tässä näkyy olevan kai sitten liekkivahti tai joku semmonen, tai en tiedä, vai onko sulake. Mutta jommas kummas niissä varmaan on se, ja tässä on tää suodatin. Suodatin, niin näähän menee äkkiä tota sitten likaseksi tukkoon. Pitää kattoa, ja sitten jos ei tämmöstä mitään oo siinä, niin sehän saa liikaa. Monessa ainakin, joskus tapellun masterin kanssa, niin. Mutta toi on hyvä, ja sit saa puhisteltua, niin ihan ok. Itse ainakin tähän asti on ollut tyytyväinen päin, ja toi termostaatti on mulle enempi kuin se 100 jänikkä. Käännetään tästä. Ympäri kyllä on hieno. Näitä on vaan tyräksin palasia. Eli tässä on termostaatti säädettävä. Tuossa näkyy asteet ja sitten vaan switch, eli
sijani katkasin, niin päälle ja pois. Ja sitten kun se on päällä, se humisee, niin sehän aina jättää sen suhinan siihen, kun se pyörittää, että se niin kuin jäähdyttää. Niin katsotaan, mä laitan sinne vähän polttoainetta ja tollain, niin saadaan se sitten käyntiin, niin ei muuta kuin siihen asti. Dodi, nyt oltais tässä katsellaan ja näkyy muuten tämä Tinko ja näitä Kärkkäinen olevan Suomen maahantuoja, jos mä oikein ymmärrän. Timkohan myy monet, niin tässä on tämä sähköjohto, eli kannattaa olla tämmöinen nähtävästi, että saa hyvin menee tuohon niin joku. Ja nyt näkyy melkein täys toi mittari. Laitetaan päälle, joo. Palaa, juu, 5 astetta, 10. 25. Ah, it's alive! Nyt se kertoo, että täällä on 14 astetta tallista lämmintä. Ja sitten kun vähän liikuttaa, niin että moneasti se on säädetty, että se katkaisee. Annetaan vähän. Kyllä, että hyvin lämmintä tulee, niin tuossa on pieni noita kirjaksin palasia. Hyvin alkaa hehkua tää. Ja siinä on nää liekkipellit sillain, ettei tuu liekki suoraan. Ja paljon vähempi kyllä haisee kuin toi vanha verrattuna. Ja kun mähän on niin lämmölle sillain, että tarvii kylmässä lakkaan toimimassa, niin kivasti tulee lämmintä. Lämmintä, joo. Tää on kyllä enempi kuin 100 jänistä. Kiitos Hapille ja Joonakselle Härkälän konekauppaani. Kokeillaan vähän säädellä tätä. Nyt on 15 astetta näkyy tossa. Vilkkuu termostaatti säädetty ja kone kertoo, että nyt on 14 astetta. Nyt se sammutti. Joo. Ja se ei ole nähtävästi tarpeeksi kuuma vielä, että viilentää. Ja sitten sitä saa, että se lähtee eteenpäin. Tää oli kyllä hyvä ostos tästä, että otetaan latki pois päästä, että te näytte, pystyn puhumaan paremmin. Niin Keke on erittäin tyytyväinen tähän ostokseen. Ja siinä ne on keskimäärin 249-250 siinä. Ja sitten jollain on tarjouksia. Itse pääasiassa mä oon näitä Timkoja ostanut ja muuta, niin Härkälän konekauppa ja sitten Puutukkurilta ostanut kanssa, niin kannattaa katsoa näitä. Härkälän konekauppassa mä sain heti mukaan sen, kun kävelin sisään kyselee, että onko se, että on siinä, ja sanoi Joonas ja kantoi autoa mulle. Niin ei mitään. Minä kiitän teitä tästä videosta. Katsotaan vielä, kun kerkee lämpötila laskee niin, että se kohta lähtee. Niin kiitoksia, että katsoitte videon ja tärkein juttu vielä. Sen lisäksi, että erittäin hyvää alkanutta viikkoa, nyt on maanantaki, niin muistakaa pitää itsestäni ja toistani erittäin hyvää huolta näillä erikoisina aikoina. Moikka moi!